Hei vaan ja tervetuloa mukaan! Tänään me puhutaan kahdesta todella isosta ja tärkeästä asiasta, kestävästä kehityksestä ja ympäristövastuusta. Ja nämä ei ole todellakaan mitään pelkkiä muotisanoja, vaan ne on ihan ytimessä siinä, miten meidän pitäisi ajatella meidän kaikkien yhteistä tulevaisuutta tällä planeetalla. Okei, mennäänpä suoraan asiaan. Ihan kaiken tämän taustalla on oikeastaan yksi ainoa iso pulma, dilemma, joka koskettaa ihan jokaista meistä niin yksilöinä kuin, koko ihmiskuntana. Tämä on se kysymys, jonka kanssa me kaikki painitaan, eli miten me pystytään tasapainottelemaan nykyhetken tarpeiden, kuten vaikka talouskasvun ja hyvinvoinnin kanssa, kun samalla tiedetään, että meidän teoilla on seurauksensa. Ja ne seuraukset, ne lankeaa tulevien sukupolvien maksettavaksi. Se on sellainen jatkuva köydenveto tämän päivän ja huomisen välillä. No, miten tähän jännitteeseen on sitten yritetty vastata? On olemassa yksi maailmanlaajuisesti tunnettu käsite, joka yrittää ratkaista just tämän ongelman. Katsotaan sitä vähän tarkemmin. Joskus on hetkeä, jotka oikeasti muuttaa keskustelun suunnan. Ja vuosi 1987 oli just sellainen. Silloin YK:n asettama komissio julkaisi raportin, joka esitteli maailmalle ihan uudenlaisen tavan ajatella. Ja tässä se on. Tämä lause on, voisiko sanoa, koko kestävän kehityksen sydän. Siinä on kaksi puolta. Totta kai meidän täytyy täyttää nykyhetken tarpeet, mutta se kaikkein tärkein juttu on se ehto. Emme saa samalla vaarantaa tulevien sukupolvien mahdollisuuksia. Se on vähän niin kuin lupaus tulevaisuudelle. Tämä vähän virallisempi määritelmä tekee ideasta konkreettisemman. Eli ei riitä, että ajatellaan vain ihmistä tai vain luontoa. Kestävän kehityksen pointti on nähdä, miten nämä kaksi ovat täysin ja peruuttamattomasti kytköksissä toisiinsa. Inhimillinen kehitys ei yksinkertaisesti voi jatkua, jos se perusta, eli luonnon järjestelmät, murenee alta. Hyvä on. Kuulostaa hienolta paperilla, mutta miten tämä sitten toimii ihan käytännössä? Kestävä kehitys ei ole mikään yksinkertainen juttu, vaan se on kokonaisvaltainen malli. Ja se rakentuu 3 toisistaan riippuvaisen pilarin varaan. Tämä vertauskuva on ihan loistava. Kuvittelkaa mielessänne kolmijalkainen jakkara. Sillä ei voi istua vakaasti, jos yksikin jalka on heikko tai puuttuu kokonaan. No, ihan samalla tavalla kestävä kehitys ei voi toteutua, jos me unohdetaan yksikin sen osa-alue. Tasapaino on ihan avainasemassa. Tässä ne pilarit nyt sitten nähdään. Ympäristö, sosiaalinen puoli ja talous. Ympäristö takaa ne resurssit, joita me tarvitaan. Sosiaalinen pilari varmistaa, että kehitys on reilua ja tasa-arvoista kaikille. Ja taloudellinen pilari, se tuo sen kannattavuuden ja innovaatiot. Mutta se tärkein juttu on ymmärtää, että nämä eivät kilpaile keskenään, vaan ne tukevat toisiaan. Okei, nyt meillä on puhuttu tavoitteesta, eli kestävästä kehityksestä. Mutta miten me saavutetaan se? Ja tämä vie meidät sinne toiminnan ytimeen, eli ympäristövastuun periaatteeseen. Tässä on todella tärkeä ero. Jos ajatellaan, että kestävä kehitys on se määränpää kartalla, se paikka, mihin me halutaan päästä, niin ympäristövastuu on se kompassi ja ne kaikki aktiiviset teot, jotka vie meidät sinne perille. Se on eettinen valinta, toimia oikein. Ja mitä tämä toiminta sitten on? No, sen voi tiivistää aika hyvin 3 asiaan. Ensinnäkin, ota vastuu omien tekojesi seurauksista. Toiseksi, vaali ja suojele ympäristöä ihan aktiivisesti. Ja kolmanneksi, ja ehkä tärkeimpänä, ajattele aina pitkällä tähtäimellä. Tee päätöksiä, jotka kestävät aikaa. Selvä. Aika isoja ideoita ollaan käyty läpi. Vedetäänpä siis vähän yhteen, mitkä ovat ne tärkeimmät opit, ja mietitään, mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa meille ihan henkilökohtaisesti. Tässä siis ne kaikkein tärkeimmät pointit pähkinänkuoressa. Kestävässä kehityksessä on kyse tasapainosta. Tasapainosta 3 pilarin välillä. Ja ympäristövastuussa on sitä aktiivista tekemistä, jolla me kaikki voimme edistää tätä tasapainoa ja rakentaa parempaa huomista. Ja ihan lopuksi, kaikki tämä palaa oikeastaan tähän yhteen kysymykseen. Kun mietit omaa elämääsi, omaa yhteisöä